Moi kaikki, tässä Lempi. Tänään mulla on niin tylsää, että mä haluan kuvaa totuttajatehtävää. Mun pitää kysyä, mulla on niin vitsin tylsää. Kaikki! No? Niin pelataanko totuus ja tehtävää? Ei. Kyllä, mulla on niin tylsää. Kuka sanoi, että pelataanko totuus ja tehtävää? Minä. Pelataan! Mä en tule mukaan. Miksi? Siksi. Tule. Oi no. No niin. Keneltä alustaan? Minä ekana. Mä kysyn Kapulta. Totuus vai tehtävä? Totuus. Rakastat sä murua vai suklaata? Oikea totuus. No ehkä taida vähän suklaata. Minun plääni toimis. Upsiis. No niin, keneltä sä kysyt? Keneltä voisin kysyä? Fight. Totuus vai tehtävä? Tehtävä. Mene. Eikö pitiks Kati ratsastaa sulla? Joo. Niin tiputtele sitä. Ja pure, pukkeile, kiellä, kaikkea. En mä ehkä halua, kun mä oon niin pitkä. Rangaistus! No joo. Rangaistus vai se tehtävä? No tehtävä sitten. Se rangaistus ei oo paha. Ja mikä se on? En mä kerro. Niin kumpi? Vaikka sitten se, että mä tiputan Katin. Ei kun kumpis? No, et tiputan Katin. Ei. Mutta se pahimpi, se on paljon helpompi. Rangaistus. Mene sanomaan Murulle, että sä rakastat sitä. Mutta Muru kuuli ton. En minä kuulu mitään. Onpa tää ärsyttävä video. Muru. No? Niin että mulla olisi vähän asiaa. No mitä? Minä rakastan sinua. Hyi helkutti. Olipa toi nolla. Olipa toi nolla. No niin. Vai keneltä kysyt? No, Fanni. Jää! Mitä? Totuus vai tehtävä? Tehtävä! Sit kun Reetta ratsastaa sulla tänään, oliks se niin? Joo. Niin tiputa se. Joo! Hyvä idea! Monta kertaa. Hello, Reetta. Terve kaikki. Hei, hei. Terve. Hei, kuka nauraa? No, mäkin olen tänään tässä videossa.
tänään minä menen Funnilla, että näette kuinka hyvä mä aion olla sen kanssa. Ja tosi hyvä. Oikeesti. Melkein paras. Hahaha. Mä ekana siirrän nää kaikki hevoset. Hihihi. Ja niin tulee käpu. Ja sinä, Muru, lempi, suklaa, pompula, mörkö, uljas, Kristo, Nita, Lady, Ali, Fait, Amadeus. No niin, tulepas. Sitten prinssi. Ja sinä olet hyvä, heppo. No niin, nyt näytetään Fannille hyvät taidot. Eikö niin, Fanni? Joo, joo. No niin, kokeillaanpas mennä selkään. Hehehe. Ai, oliko pakko? Ja sit. Hehehe. Nyt! Minä kutsun Katkin tuolla ratsastaa sun. Mulla kuule murtuu varmaan joku vitsin pää. Hyvä plani! Tulepa ratsastaa sen. Ai minä. Niin, sinä. Okei. No niin mennään. Ah! Ai! Mä kutsun Sonjan. Eiks kukaan osaa ratsastaa? No niin, mennään. Ojii, lennetään. Ei, taaksepäin. Eikö eteenpäin? En minä peruttele. Ei, nyt. Sit, jos minä sain sen, sit sinä ansaitsit tän. Hehehe. Tosi kiva. Sä oot ilkeinen. Ai minä, eikö lempi? On. Sinä oot heti toka. Okei, minä olen kiltti. En oikeesti. Mä kyllä kutsun Millaan. Milla, tuu ratsasta Fannilla. Okei. No niin, mennään. Mä kyllä kutsun Johannan ratsastamaan.
Mitä palveleema täällä on? No ratsastapas Fanny. Se on kiltti. Minä olin. Hihihi.